Jokaisella ihmisellä on kaipuu saavuttaa jotain elämänsä aikana, olla osana jotain suurempaa ja tuoda lisäarvoa tähän maailmaan. Ihmisyys on aina ollut tutkimusretkellä. Christopher Columbus löysi Amerikan. Kylmän sodan aikana kilpailtiin siitä, kuka ehtii ensimmäisenä kuuhun. Ja etsitään jatkuvasti lääkkeitä, jotka tekisi maailmasta paremman. Ja mä uskon, että jokainen meistä jossain vaiheessa elämää tulee kysymään, mitä varten on ollut olemassa, mitä tein elämälläni, mitä mä saavutin. Siinä vision vahvuus onkin. Se johtaa meitä määrättyyn suuntaan. –1910-luvulla oli ryhmä ihmisiä, jotka saivat kokea jotain aivan ainutlaatuista. Metodistipastori Norjasta T.B. Barrat vieraili Helsingissä ja ihmisiä tuli uskoon ja saivat kokea Pyhän Hengen kasteen. Ja siitä syntyi ryhmä, joka tuli perustamaan Suomen ensimmäisen helluntaiseurakunnan, Philadelphia-seurakunnan. Seurakunta ja liike kasvoi ennen näkemättömästi. Ihmisiä tuli uskoon, kokivat parantumisia ja vapautusta. Seurakunta, joka syntyi, oli monin tavoin uraa uurtava. Uusia seurakuntia syntyi Philadelphiasta käsin. Ihmisiä lähetettiin ympäri maailmaa kertomaan hyvästä sanomasta Jeesuksesta, Kristuksesta. Tänä vuonna 2020 Filan perustamisesta on tasan 100 vuotta. Seurakunnan perustajat olivat oman aikansa uran uurtajia. Ja nyt 100 vuotta myöhemmin meillä on edessä sama tehtävä olla uranuurtava seurakunta meidän ajassamme. Meidän on ilo ja etuoikeus Lotan kanssa palvella kaupunkia ja seurakuntaa ja johtaa sitä seuraavaan vuosisataan. Kun seurusteltiin yhdessä vuonna 2006, käveltiin ympäri Helsinkiä ja unelmoitiin seurakunnasta, joka ehkä olisi jollain tavalla erilainen, joka saavuttaisi tavallisen ihmisen, joka rakastaisi jokaista ihmistä suurella intohimolla, joka olisi seurakunta, jonne aina on tervetullut. Ja se intohimo ei ole vähentynyt vuosien mittaan, vaan päinvastoin, kun me ollaan saatu oppia tuntemaan Jumalan rakkauden, se on vaan kasvanut meissä. Ja me nähdään tänä päivänä, että seurakunta on olemassa meidän kaupunkia varten. Seurakunta on olemassa heitä varten, jotka vähiten ehkä ajattelevat, että Jumala on edes olemassa tai että seurakunta olisi heitä varten. Samalla kun näemme yhteiskunnassa trendin, jossa moni ottaa etäisyyttä uskontoon tai kirkkoon, nähdään, että ihmiset etsii jotain suurempaa. Siinä me nähdään, että seurakunnalla on tärkeä rooli. It's amazing to see what God is doing when we put our trust in Him. He's the only one that can change our lives for good and can heal from sins and give us like meaning for today and a hope for the future. Today, 2020, Jesus is alive and active, and He's the one people are looking for. He's the only one that can fill that empty spot in the heart. It's been an interesting and lovely year this far, and it's been amazing to see and hear what's happening among the people today. And so many beautiful testimonies about how God have given jobs, how God had healed relationship. So many people that have received Jesus in their lives for the very first time. When we let Jesus to be our everything and let Him to be an active part of our lives, that's how Jesus can walk in the society today. Because where we are with Jesus, there the presence of Jesus can affect the society. And then I have the passion to cooking because my grandfather is a chef and they own a restaurant in Manila. I decided to take a culinary course in Manila. So it's hard to get a job as a chef because the competition is really high. And I was married then to Milette. We just maybe 2 months married. And then I said to her like, because we married August, about October, I told him, if I don't get a job as a chef until December, maybe I'll go back to my comfort zone, which is go back to the marketing. Since I followed Jesus since then, it's just turning point.
So when I started to believe, it changed my life, honestly. I've been a head chef for many restaurants here in Helsinki. So they always question because if you're a head chef, you have to do the schedule. And then there was a time like, they always tell me, you have to work on Sunday. No, I don't want to work on Sunday. I'm going to church on Sunday. And then dreaming of Habal restaurant is more in having free time. That's why our restaurant is closed on Sunday. No matter what. I told them we're closed on Sunday. I don't work on Sunday. Because I have one, like what I told Johan before, when he blessed the restaurant, it's like, this is Sunday off. I want to go on church during Sunday. And then it's like, I feel home. I feel it's like a family to us. Always been there. If you need some prayer request or somebody to bless you, but like when we open here, I just send message to you and can you come and bless the restaurant for us? The young generation in Finland really hunger to be part of something bigger than themselves. I think young people really look for the meaning in their lives, and we love everything that's been done in the past, but now we want to look at the future, and we love the passion and creativity and innovation that the young generation right now brings, and our task and our job is to support and be there to see them grow and be everything they can be. And we as a church want to support that. We want to do everything in our power to be there and support and lift up what's coming. And we want the next generation go much further than we never have done, like us in the 40s. Because our lives with Jesus and our calling as leaders has never been to build a platform for us. It's always been about others. It's always been about helping others to grow and become everything they can be, and to support others to find their giftings and everything they are called to do in their lives. So we have a few exciting things planned for this year. You know, we believe that everyone can grow in their faith and in the understanding of God and the Bible. And this is why we are so excited to announce that we are continuing to having a Fila Evening College this year. In the 6 to 8 weeks course, we will dig deeper into the Word of God and with different themes, and we will have really good teachers coming in, and we will also get a lot of time for discussion and reflection. Fila Evening College uses the curriculum of Hillsong Evening College and will be facilitated by guided classes. First course will start up in October, and then we will continue 2021 with more. Another thing that we are starting up this year again is Fila Sisters. We believe that women, need to have a space to talk and share life and be there for each other and support each other in everyday life. We believe God has a huge calling on every woman's life, and that God wants everyone to run their race. And this is why we kick off Sisters again. We will start small this spring with one event also, and then continue during the autumn. And thirdly, we believe prayer and compassion and neighborly care is really important for everyone. Our dream as a church is that everyone that would call Fila home would feel that they will get everything they need to have a well-functioning life. Our dream is also that everyone would feel that they have somewhere to turn and someone to come to if they go through challenges in life. And this is why we are now working on building a team for pastoral care. We will have education for people that are going to start to serve within this during the spring, and when autumn starts, our dream is to have it up and running. Mä haluan nähdä seurakunnan, joka nousee ihan uudelle tasolle luovuudessa. Mä haluan nähdä seurakunnan, että muut seurakunnat ulkomailta katsoo tänne, koska me mennään ihan uudelle tasolle luovuudessa ja ollaan edelläkävijöitä niin kuin joka osa-alueella, niin kuin musiikissa, ylistyksessä, luovuudessa, siinä mitä me kannetaan. Mä näen seurakunnan, joka voi mennä itse varmasti eteenpäin siinä, mitä Jumala on laittanut meille ja meidän seurakunnan ylle.
Ja musta tuntuu silleen, että it's not small thing, tai että meidän seurakunta kantaa jotain tosi spesiaalia. Mähän tulin 2018 syksyllä Filaan ja sanotaan, että Fila on ainakin kaksinkertaistunut, jos ei kolminkertaistunut siitä, kun mä oon tullut Filaan. Ja mä rakastan sitä, että se sydän, mikä oli silloin, on edelleen sama, mikä on nyt. Ja että mikään niinku semmoinen ei ole muuttunut, mutta me tehdään tätä vaan isommalla porukalla ja isommalla liekillä. Filassa on jotain spesiaalia ja se, mikä paikka meidän pitää ottaa ja meillä on tässä maassa, on tosi erityinen. Ja mitä mä näen Filalle on se, että meidän seurakunta nousee niin kuin joka osa-alueella ja me voidaan vaikuttaa meidän yhteiskunnassa meidän, niin kuin mä sanoin aikaisemmin, mistä mä oon hullu niin kuin intohimoinen on niin kuin meidän luovuudella ja siitä, mitä me niin kuin tuodaan ulos, mutta sitä kautta me voitaisiin tuoda niin kuin Jeesusta ihan sairaan vahvasti esille meidän kaupungissa ja ihan uudella tavalla, että ihmiset voisivat olla silleen, wow, onko tää seurakunta? Se on niin kuin mulle semmoinen goal, saada toi ihmisestä ulos. Ja sitten mulla on unelma siitä, että me voidaan mennä ulos meidän kirkkorakennuksesta. Me voidaan auttaa ihmisiä niin kuin terveyden kanssa ja mielenterveyden kanssa. Ja mulla on unelma siitä, että me voidaan tavoittaa ihmisiä, jotka ei ole tässä rakennuksessa. Ja meillä on jo niin kuin lähetystyöjuttuja, mutta vaan isommalla liekillä ja niin kuin isommalla tavoittavuudella. Ja mä uskon, että se on tosi meidän paikka ja se kasvaa. Ja sitten toinen, mistä mulla on unelma, on niin kuin Fila mediasta ja siitä, että me voitaisiin olla tavoittava niin kuin mediakanava. Että meidän seurakunnasta voisi nostaa podcasteja ja biisejä ja ihan mitä vaan, jotka vois nostattaa ihmisiä ja kannustaa niin kuin oikeasti elää täyttä elämää Jeesuksessa. Kukaan ei pidä kivusta, mutta kasvukipu on semmoinen, joka tuo jotain uutta ja on itse asiassa positiivinen asia. Ja ehkä ollaankin viime vuoden aikana koettu nimenomaan kasvukipuja myös seurakunnassa. Filan sunnuntait on kasvanut ihan uudella lailla. Sitä myötä kun ihmiset on kutsunut ystäviä mukaan, he ovat tulleet uskoon ja moni on löytänyt Filan, joka on halunnut tehdä Filasta kodin. Tätä myötä nähdään, että tulee tarve vastaan käynnistää toinen Filan sunnuntai tai kokous. Ja sillä tavalla me voidaan luoda enemmän tilaa uusille ihmisille. Toinen Filan sunnuntai antaa mahdollisuuden valita iltakokous tai toinen aika, joka ehkä joillekin sopii paremmin. Ja siinä kun Filan sunnuntait kasvaa, myös tiimien rooli kasvaa. Ja mikään ei ole niin yhtä suuri kuin se fiilis, kun on saanut olla mukana palvelemassa ja tietää, että on ollut osana sitä, että joku on saanut ensimmäisen kerran ottaa vastaan Jeesuksen. Ja palvelemisessa näemme, että me saadaan yhdessä tuoda Jumalan valtakuntaa meidän kaupunkiin, kohdata niitä ihmisiä, jotka haluaa tulla seurakuntaan. We believe that we are better together and that no one is meant to do life alone. And that's why we in Fila love connect groups. In the connect groups, we gather together, we share life, we pray, we read the Bible, we do something fun that we love, and just have the opportunity to find friends and relations. Our dream is that we would have connect groups that could support all kind of people in all walks of life. Connect groups can be a place where you can actually make a difference for another person and also make friends for life. To be able to serve the church and everyone coming in, our goal is to have 30 connect groups in the end of this year. No yksi asia on, että heti kun muutin Helsinkiin, niin heti istutin itseni Filaan. Ja mä oon ollut mukana nyt palvelemassa vapaaehtoisena viimeiset 10 vuotta. Todella monessa eri tehtävässä, mutta siinä samalla ja prosessiyhteydessä niin on saanut nähdä, miten Jumalan valtakunta menee eteenpäin. Joskus se voi viedä enemmän aikaa kuin mitä itse ajattelee, mutta se on tosi siunattua vaan se, että et on mukana ja käyttää niitä lahjoja, mitä Jumala on antanut itselle. Ja ennemmin tai myöhemmin tulee näkemään kasvua. Eli maailma muuttuu koko ajan ja koko ajan niin, se kehittyy ja muuttuu, siirtyy eteenpäin. Ja samalla tavalla mä uskon siihen, että meidän ei tulisi jäädä
paikoilleen. Meidän ei tulisi jäädä taakse, vaan meillä on visio ja meidän tulisi aina pitää katse Jumalaa päin ja katse tulevaisuuteen ja olla relevantteja just siinä ajassa, missä me eletään. Ja sitä kautta tämä Brand Refresh-projekti on ollut tosi positiivinen tuulahdus seurakuntaan. Että nyt tosiaan meidän kiinteistö onkin jo 10 vuotta sitten remontoitu, yli 10 vuotta sitten remontoitu, ja tietysti siinä on ollut tiettyä kulumista ja nyt meillä on oivallinen mahdollisuus päivittää sitä ilmettä ja sitä kautta myös niin kuin houkutella enemmän ihmisiä kirkkoon. Ja yhdessä englanninkielisessä käännöksessä niin lukee, että ilman visiota niin kansa joutuu kadotukseen. Samalla tavalla mä uskon, että se on tosi tärkeää, että meillä on visio ja että me ollaan seurakunta, joka katsoo taaksepäin vaan kun tulee siihen, että ymmärretään, mitä Jeesus on tehnyt meidän puolesta, mutta muuten aina pitää katseen tulevaisuudessa. Ensimmäinen askel on, että istuttaa itsensä paikalliseen seurakuntaan ja siinä samassa yhteydessä, kun on istutettu seurakuntaan, että on myös mukana sitä yhteisöä ja että viettää aikaa ihmisten kanssa siten, että sieltä saa ystäviä ja ystävyyssuhteita. Seurakunta pitää olla sellainen, että kun sinne tulee, niin että se on paikka, mihin voi samaistua, mutta ei ainoastaan paikka, mihin voi samaistua. Mä uskon myös, että seurakunta saa olla sellainen paikka, mihin tulee ja missä voi yllättyä. Miten hyvin asioita on hoidettu, miten kaikki toimii, miten se on nykyaikaista. Sitten sen yllätyksen kautta tulee uteliaisuus, haluaa tietää enemmän siitä, avautuu, kokee Jumalaa, tulee uskoon ja vastaanottaa Jeesuksen. Ja viimeiseksi vielä, että siitä johtuen vielä haluaa tuoda mukaan omia ystäviä, että ne sais kokea ihan sitä samaa, mitä itse on kokenut. The theme of this year will be for such a time as this. Despite the challenges we face today in this world, I think there's never been a more exciting time to be alive. This year we want to do something special when it comes to mental health in Finland. We all know and have read and heard about the issues. Majority of the children and young people in Finland are well and are doing very well. But then again, we have 20% of the young people between 13 and 25 are suffering from some kind of mental health issue. And same time they say we have a really shortage of people that can do anything about it right now in this country. We have dreams and plans that we are working on how we can be able to support the young people in this city. Vuoden teeman hengessä For Such a Time as This ollaan tosi innoissamme suuresta brändiuudistuksesta, mitä ollaan tekemässä. Brändihän ei ole pelkästään logo ja web-sivut, vaan oikeastaan se heijastaa koko meidän identiteettiä seurakuntana. Ja siinä Hannes Honkanen on tehnyt ihan ilmiömäisen duunin suunnitellessaan uutta ilmettä niin kirkossa, katukuva ja myös printtimedia ja web-sivut. Haluamme, että jokainen, joka astuu kirkkoon, voi kokea itsensä tervetulleeksi ja innostua uskosta ja elämästä Jeesuksen kanssa. Kirkkotilat tulevat muuttumaan ja kehitämme niitä tukemaan sitä, keitä me ollaan nykyään seurakuntana. Brändiuudistus jatkuu vuoden aikana ja tullaan muun muassa kehittämään ja uudistamaan kahviotilaa, kids-tilaa ja lavaa ja itse kirkkosalia. Kun me juhlimme 100 vuotta seurakuntana, emme niinkään juhli meitä seurakuntana, vaan sitä, kuka Jumala on. Juhlimme 100 vuotta, että ihmisiä on tullut uskoon. 100 vuotta, että ihmisten elämät on muuttuneet. 100 vuotta, että ihmiset ovat saaneet täyttyä pyhällä hengellä. Että seurakunta on toiminut yhteiskunnassa muuttuvana voimana.
Ollaan nähty ja koettu, että Jumala siunaa, kun ollaan pysytty visiossa ja siinä, mikä on olennaista. Joitain vuosia sitten syntyi unelma tehdä jotain myös oman kirkon ulkopuolella. Ja niin ensimmäinen pääsiäissunnuntai joitain vuosia sitten niin vietettiinkin Bar Loosessa. Sen jälkeen seuraavana vuonna Bar Uglassa, sitten Virgin Oilissa, joka sekin siinä vaiheessa oli liian pieni. Viime vuonna oltiin Apollossa ja huikeinta kaikesta tänä vuonna ollaan varattu mahtava tila Helsingin keskustassa, maineikas teatteri Savoy. Siellä tullaan viettämään pääsiäissunnuntaita, mutta se on vaan vasta alkua. Toukokuussa vietetään Filan 100-vuotissynttäreitä meidän omassa kirkossa, mutta syyskuussa, 5. syyskuuta, tullaan pitämään suuremmat juhlat konferenssin muodossa. Ja sitä varten ollaan vuokrattu musiikkitalo. Sinne tulee johtamaan ylistystä. Hän on tunnettu biiseistä, kuten vaikka Christ is enough. Ja mukaan tulee kansainvälisiä puhujia ja oma tiimimme tulee olemaan siellä. Sitä odotamme suurella innolla. Siitä tulee aivan huikeeta. This church was born and founded 100 years ago by pioneers on fire for Jesus. We believe that the best is ahead, and it's pure grace that we get to pioneer again, set our eyes on Jesus and focus at the future and for the next 100.